kun aika on, ne saavuthan sä silloin luo. Mä muistan, kun päivä tuo, kun aika on, niin heti saat sen tietää. En voi olla kertomatta kun aika on, niin auringot nousevan. Ja kuulet mun sua kutsuvan, kun aika on, taas leikitään, sinut jälleen näen. Sinä saavuthan, kun aika on, niin uudestaan sä kaiken saat. Missä Susi on? Siinä tuli Siinä oli väärät vaatteet. Niin, vahingossa se oli mun vika, kun mä laitoin väärin tuohon. Mä loukistan hausta. Onko Susi siellä kuitenkin? On tulossa. Ei tämmöistä pääse tapahtuu enää seuraavalla.